Seuraavan 4 viikon ajan Teflonit tarjoaa kaikki matkat, taksimatkat. Moi, me ollaan Teflon Brothers. Teflon Brothers. Kokeillaan suunnista. Tää luottokuski taksi on ilmanen. Teflonit tarjoaa. Bongaa se. Tarviks mitään työnteitä? Minne? Missä on subit? Ai, se on vähän liian lyhyt matka. Mä otais tarjota taksikyyti sulle, mutta on vähän liian lyhyt matka. Hei! Moi! Sanokaa vaan kun vaihdetaan jäbä. Hei, anteeksi, Neitonen. Haluatko ilmaisen taksikyyti? Mihin sä oot menossa? Kiitos. Joku nuori ja teet sä seikkailuhalunen. Ei kun... ei tää ollut kun sä olit eka, joka tuli, me huudeltiin tuossa niinku ittemme kuoliaaksi. Hyvä meininki. Ja miten se tulee käyttämään tätä? Ilmeisesti somessa. Selittäkää sitä. Kertokaa, en mä tiedä tästä mitään. Tää oli hyvä, että taitte matka tuohon Stacelle, kun meidän budjetti just sopi tähän näin. Tuo Ferrotome eikä maksa kuin 30 niin no vähän niikkeä. Se on se catchi, että on ihan ympyrää siihen 30 asti. No ei. Mitäs sitten, maksataanko kokonaan vai maksataanko Niin, eikö se niin ylimenevä asu? Niin yli, mutta ei tietenkään silleen. Teflon takuu, en mä tiedä. Tsekatkaa nyt tota pakuu. Se ei oo musta. Se ei oo musta. Se on bueno. Jii! Ota mynttoni! Teflonit tarjoaa senkin. Vähän niinku tää kyydi.